joku 1,20 m leveä aurinkoterassi, mikä peliä. No niin, tervetuloa uudelle videolle. Viime kerrasta onkin jo, en edes muista mitenkä kauan aikaa, vuosi kaksi suurin piirtein. Mitäs tekosyitä nyt sitä keksis, että ei oo tullut uutta videota? No, varmaan perhe-elämä ja laiskuus, kaikki mahdolliset yhdistää, niin ei oo ollut varsinaista mielenkiintoa sitten tehdä mitään, mutta jospa sitä nyt ryhdistäytyisi taas tässä pikkuhiljaa, niin sain viikonloppuna päähän. Tai on se nyt ollut jo pitkään mielessä. Siis ostaa tämmönen action-kamera. Ja löysin sitten torista tämmösen Sonyn. Oliks tää nyt joku, verrana miten liukasta, FDR X1000 malli. Kuva 4K:takin. Toivottavasti tää ääni muuten ei hirveästi tuosta tuulesta säry, niin 4K:ta kuvaa, mutta tää nyt on Full HD 60 raamia sekunnissa. Voisiko tämä toimia vaikka semmosena testivideona myöskin? Kyllä minä näitä testasin eilen jo ja tänä aamunakin itse asiassa, että tästä ihan perseeksi menisi tämä koko video, kun näitä ylimääräisiä päiviä ei ole niin paljon kumpailla tai tehdä nyt mitä nyt ikinä tekeekin. Niin. Mutta tarkoitus olisi tänne kanavalle sitten tehdä näitä mahdollisia pyöräilyvideoita tai sitä kun käyn valokuvaamassa eri paikoissa. Taas nyt nähdä. En vielä tosissaankaan tiedä itsekään. Mutta tänään olisi ajatuksissa mennä semmoselle huvilalle, kartanolle. Mikä se nyt on sitten. Ja joskus eksyi sinne ihan sillä samalla pyöräreissulla kuin nyt olen. Olimme nähnyt sen joskus kuvissa aikaisemmin. Tai jonkun videolla. Mut en sitä sitten huomioinut. Kiinnitän vaan mielenkiinnon siihen, että missäköhän tuommoinen mahtaa olla, kun sen tiesin vaan, että se on Joensuussa se paikka, niin kuin itsekin tällä hetkellä olen kautta asun. Löysin vahingossa sinne. Ajoin vain jotain metsätietä. Niin nyt mennään ihan sisälle katsomaan sitä paikkaa. Toivottavasti siellä ei upota hirmuisesti, kun ei ole kuin tämmöset semikorkeet talvikengät. Täällä on kyllä ihan helkkarin kylmä. Ootin lähtöä aamusta tunti puolitoista, kun pakkasta oli. Nyt täällä taittaa olla sentään 1-2 astetta lämmintä lämpimän puolella, niin ei niin kovaa viima kävisi. Ja se sitten kun paikallaan on, niin niin kylmältä tunnu, mutta tässä pyöräillessä vähän kohisee. Olihan näitä ajatuksissa tehdä ralli englanniksikin näitä videoita, mutta sitten ajattelin, että varmaan pienempi riski on ruveta uudelleen tekemään näitä suomeksi. Vaikka aikaisemmat videot on ollut englanniksi,
Tosin en minä on niissä sanonut yhtään mitään, että ne on siis vaan musiikki päällä ja hirveän on hyvä meiningillä. Varmaan pysäytän tämän videon nyt tai tämän nauhoituksen tähän ja katsotaan sitten tuolla lähempänä sitten sitä itse paikkaa. Tää on niinku komeella paikalla, täällä on järvi. Miksikä sitä nyt sanotaan niinku, siis ei sitä järveä vaan sitä aluetta, kun tulee niinku niemessä, jos sekä nyt on oikea sana. Mutta siellä se on. Mä en ollut edes varma, onko tää pystyssä. Koska mä muistaakseni kävin täällä ehkä vuosi sitten. Siis viime vuonna minun mielestä löysin kesällä tämä. Katsotaan, onko tänne askelia. No totta kai löytyy. Ei kyllä ole ihan tuoreita. Toivottavasti aurinko ei ole hirveästi sulattanut tätä. Katohan, hanki kestää. Uskomatonta. Olin ihan varma, että pitää kahlata. Nyt mä pääsen täältä kuivin sukin pois. Mutta siinä on tämmönen kello, mistä mä voin katsoa tuon, mitä se kuvaa. Mutta eihän täällä auringossa näe yhtään mitään tietenkään siitä. Mutta vilkasen aina välillä, jos kun ei ole tuttu kamera, että mitenkä tää käyttäytyy. Mutta täällähän on avoimet ovet näköjään ja yläkerran terassi on sortunut lopullisesti. En ole kyllä ihan sata varmaa, että oliko se viime vuonna sortunut. Minun mielestä oli. Mutta en ole sata varmaa, enkä pistä takkuussa. Tästä on takuuaika jo päättynyt. Tähän mihin aurinko paistaa, niin on pehmentynyt. Kamera irti tästä kypärästä, niin siirrän tuohon jalustaan. No niin. Aloitetaan tuosta päärakennuksesta. Räjähtää. Vaikuttaa kummallisen jämäkältä. Tiedä, onko täällä sitten joku kellari? Mahdollisesti. Luulin, että tämä voisi olla keittiö, mutta sehän onkin täällä. Se on oikein uhalla piilotettu. Täällä on ollut kaivo. Tännepä ei mikään kovin kummanen näkymä. Kun ruokaa laitat. Sitten vanhan talon tyyli on vielä erikseen ruokailuhuone, ellei tää ole sitten siirretty joskus tänne. Lastulevyä. Mutta tosissaan täällä on kellari, johon on portaat rikki. Tai sitten ne on tahallaan rikottu.
Tuota jump scare. On ollut iso huvila. Tää oli erityisesti hieno tää. Voisko tätä nyt niinku erkkeriksi sanoa? Uloke. Jaa, se on tehty niinku ikkunalaudaksi. Minä ulkoa päin luulin, että siinä voi niinku kävellä. Periaatteessa varmaan olisi pystynytkin. Hyttysiä on ollut. Ja takka. Se voisi kuvitella, että tässä on tota ihan vastikää tuota ollut nuotio. Nämä ei näytä kovin vanhalta nämä hiilet. Mikäs täällä oli? Tää on niinku etein. Ja tästä mentiin sitten keittiin ja... Nää on rojuvarasto. Tää on ollut kyllä komeaa joskus. Toi ikkuna. En tiedä yhtään miltä se näyttää tässä filmillä, mutta tää on niinku... Joku 1,20 m leveä. Vauts. Älytön rutina kuuluu noista portaista. On kyllä niin perinteinen, että joka hylätyssä talossa on aina patja lattialla. Oho. Harvinaista, että ihan sänky, siis runko. Perinteinen patja. Tää nyt on taas sitten joku aurinkoterassi, mikä peliä. Mut tässä on ollut hienot maisemat. Tästä on sitten päässyt vielä vilvoottelemaan. Basimysin. En tiedä mitä se on. Joku siellä taas miettii sitten, että
mikä se on talon tarina, niin ei mitään käsitystä. Jos tietäisin, olisi hienoa, mutta kun ei niin kuin varsinaisesti kiinnosta, niin ei sen niin väliä ainakaan minulle. Jos talolla olisi joku mielenkiintoinen tarina, niin totta kai se olisi hienoa. Periaatteessa ihan hyvin säilynyt. Eikä ole graffitteja. Se on outo. Хорошо. Kaakkosen lukaali. Pitäisiköhän se sitten mennä katsomaan noin ulkorakennukset vielä. Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunnan pesämuna. Niin, huomio. Tuolla ei muuten ollut saunaa, mutta tuolla ilmeisesti on. Lapsikin täällä ollut. Mikä tää? On painava. Se on raatto. Ja se fucking patja on aina. Täällä on räjäytelty raketteja. Aha, nyt minä tulin sinne saunaan. On muuten iso. Karhu. Tämän minä voisin olettaa, että tämä on pukutelin. Siitä on pumpattu vettä. Siinä sitä on lämmitelty. Varasto. Jossa on luonnollisesti ullakko. Ja patja. Totta kai. Näyttää lattia niin huonokuntoiselta, että en kehtä mennä sinne. What is this? Herranjestas, miten huljakka terassi. Siitä on päässyt suoraan uimaan. Totta kai portaat on rikki. Tuosta näköjään hiihettää suoraan. Ei vinno. On kyllä hienolla paikalla. No, jätettäis hetkeksi auki. Tästä korista tavarat puoleen hintaan. Helvetti. Ja minä en ollut paikalla. Olisin tässä kuitenkin ollut. Apulehtejä. Joulukortteja.
Täällä on näitä ihmekortteja. Siinä on Betlehemiä. Ai! Siitä ei mahu. Pyöräkin on vielä tallella. Mikähän se tuo sitten tuo toinen rakennus on, jos kerta tuossa oli jo vessa, suihku, ei suihku, tai no periaatteessa vessat, saunat, varastot, onko tää sitten niinku joku vierasmaja? Siis täällähän on ihan laatat ja kaikki. Nytpä se pitää kuule tyhjentää kengät. Perinteinen patja. Jerusalem. Nothing to see here. Tässä on joku leikkinyt huumetoimittajia, murskannut. Ainakin talvella näitä on mukava, tai keväällä mukava kiertää, kun ei ole itikoita. Vuonna 1947 kirjoitettu. On vanha. Kotiväki, ystävälliset onnittelut. No, onpahan nyt tämäkin paikka tallennettu ennen kuin tämä puretaan ja rakennetaan siihen esimerkiksi kerrostalo. Tuskin. No, mutta kiitos kun katsoit. Ja sitten pitäisi keksiä jotain muuta, mutta en keksi, mutta nähdään ensi videossa sitten.